Tervetuloa tutustumaan tekoälyn maailmaan. Tässä videossa avaamme nuorille tekoälyn monipuolisia mahdollisuuksia ja sen roolia tulevaisuuden teknologiassa. Kuulostiko koneelta? No, se olikin tekoälyn kirjoittavaa. Nyt mennään tsekkaan Microsoftille, mihin tekoäly oikeasti pystyy ja mihin se ei ikinä pysty. No niin, mennäänkö kokeilemaan Microsoftin AI-assistenttia eli Microsoft Copilottia? Mennään! No, mä mietin, että voisiko se opettaa mut tanssia salsaa. Todellakin voi. Kokeillaan sitä. Okei, nyt sun pitää tulla mun pariksi. Meidän pitää tanssia. Askeleet on eteen, paikallaan. Ja sä oikealla taakse. Joo. Näin vai? Joo. Okei. Aika, mä no niin. Sä osaat tanssia salsaa. Ooo! Ja meillä on musiikkia. Voitko sä laulaa meille, kun meillä on musiikkia? No jos aamu pitää... Salsa. Create salsa. The song. Salsa song in Finnish. Oh. Se olisi huikea. Tekoäly on vain työkalu. Vaikkapa se pystyy laatimaan kuvia ja jotain musiikkia, niin se ei pysty laatimaan mitään niin kuin täysin uutta. Tai ihmisten luovuutta ja empatiaa ja tällaista niin kuin vuorovaikutusta on siihen se tekoäly ei pysty. Sen takia tykkään tästä niin kuin sanasta co-pilot tai tukiäly. Se on semmoista, mitä niin kuin avustaa meitä ihmisiä. Ja sitten meille jää enemmän aikaa olla niinku ihmisiä sen sijaan, että syötetään vaan tietoa järjestelmiin. Eli mä saan hengaa lisää. Lukas kertoi, että tekoäly mahdollistaa monenlaisia sovelluksia. Terveydenhuollossa, koulutuksessa, liikenteessä, viihteessä, turvallisuudessa ja teollisuudessa. Tekoäly voi auttaa diagnosoimaan sairauksia, opettaa kieli, optimoimaan reittejä, tunnistaa kasvoja tai opettamaan tanssia. Mut nyt kohti lisättyä todellisuutta. Eli tässä on meidän garage ja siellä on meidän Mixed Reality Aapo. Okei. Miten tämä siis liittyy tekoälyyn? No, nämä toimii suurin piirtein niin kuin tekoälyn avulla. Mutta sitten myös jatkossa nämä uusimmat mallit, niin ne pystyy myös näkemään. Eli tunnistamaan asioita niin kuin vaikkapa videoista tai kuvista. Niin siinä tapauksessa tämä niin virtuaalimaailma ja tekoäly yhdistää. Oh. Voin tulla teille töihin. Ja tää on se tapa, millä tavalla seuraavat sukupolvet tekee tunnia. Niin, mietit, että sulla voi olla insinööri ihan toisessa maassa ja kertoa, että hei, avaa se sama kommentefilu. Sitten yhtä aikaa katsotte internetin läpi samaa filua ja käännette sitä näin. Sen sieltä pitäisi lennättää ihmistä maapallon ympäristöä. Tää koko meidän karage-alue, ensinnäkin tää on niin tämmönen meidän oppimispaikka. Tarkoitus olisi, että jokaisella työntekijällä olisi niin tasapuoliset mahdollisuudet kokeilla ihan mitä tahansa, mitä ne haluaisi oppia. Koodaamaan, tietokantojen tekemistä, IoT-laitteita, laserleikkausta, 3D-tulostusta. Niin kuin laitteita löytyy ihan mihin lähtöön tahansa. Noi tyypit teki kyllä selväksi, että tulevaisuudessa science fictionista voi ottaa sen fictionin pois. Mennään Ouluun katsoa, että milloin se on mahdollista. Mä oon Oulussa ja nyt mennään tsekkaa, miten tätä tekoälyä käytännössä opiskellaan. Lisäksi mitä tää on, kun mulla tunteita. Mennään. Eikö tämä tekoälyhomma ole ihan uusi keksintö? Miten te jo nyt opetatte sitä? No itse asiassa me ollaan opetettu sitä jo yli 40 vuotta. Eli aika paljon aikaisemmin kuin vaikka kukaan oli vielä ChatGPT:stä kuullutkaan. With using computer vision, signal analysis and artificial intelligence, we are able to compute your heart rate and your respiration without touching you. Now it gets you. The red signal is your heart. Yes, is it normal? It's normal. And from your skin, we just compute the little chances of color in your skin. For example, with a video call. Imagine that this is the core technology for telemedicine, for remote telemedicine that you can call to your doctor. And your doctor with the camera of your phone can know already these things without being with you. This is my face when I watch TikTok. Voiko tämän koneen avulla mitata tunteita? No itse asiassa voi kyllä. Ja pystyy jopa sellaisia piileviä tunteita, mitä ei välttämättä ihan ihmissilmällä näkisi suoraan kasvoista, niin sekin on mahdollista. Mitä piileviä tunteita? No esimerkiksi sulla voi, jos sä oot hirveän stressaantunut, niin syke alkaa nousemaan tai lämpötila vähän nousee, niin se voidaan tuolla saada kiinni. Täällä meillä on ollut Pepper, jonka olisi pitänyt olla sun oppaana, mutta niin kuin näet, niin sillä on valitettavasti ollut vähän huono päivä, niin sä joudut tyytymään muuhun nyt tänne. Pieni. Tekoälyä hyödynnetään nykyään myöskin virtuaaliympäristöjen sisällön tuotannossa.
näiden, kun tehdään tämmöisiä 3D-maailmoja, niin se on perinteisesti vaatinut aivan todella paljon niin kuin teknistä osaamista, taiteellista osaamista. Mutta nykyään tekoälyllä pystytään luomaan myöskin näitä malleja, pystytään luomaan niitä 3D-muotoja ja myöskin näitä tavallaan kuvia, tekstuureja, materiaaleja, millä niitä peitetään. Saanko me kokeilla? Totta kai. Tämä on niin kuin wow. Mä annan sulle tämmöistä ohjaimet tästä. Okei, okei. Miten mä otan? Se on semmonen niinku liipasin, kun painat sitä liipasinta, niin se tota, ottaa sen käteen ja sä voit... Oi! Apua! Anteeksi! Pystyis mä laittaa se jotenkin, et se ei lennä? Älä mene enää sinne päin, siellä on seinä edessä. Laita varo päätä. Oi, aah. Hei, ota, mä teen tälleen. Missä keppi? Nyt sä tosiaan meet tämmöiseen virtuaalitodellisuusympäristöön taas, sä pelaat semmoista yksinkertaista peliä siellä, me tutkitaan sitä sun virtuaalitodellisuudessa olemisen kokemusta ja me tahalleen katkaistaan se kokemus välillä ja sitten me analysoidaan sitä dataa, mitä me saadaan tästä aivosähkökäyrästä. Tää on niin siistiä! Tää on ihan supermake! Mulla on nyt sekä pääpyörällä että yhtä aikaa tosi tekoälykäs olla. Tänään mä opin, että tekoäly häärää yhä useampia asioiden taustalla ja kohta se on niin normaali osa arkea, ettei me edes huomata sitä. Moikka!